Miten sä voit? No, paremmin nyt kun sä tulit. Voi pikkusta. Voisin kyllä tulla pelastaa sut. Mut sä oot niin kova mimmi, että sä pelasit itse itseäsi. Osta jotain juotavaa, vaikka viiniä. Ei, kiitos. Mä oon nyt alkanut järjestellä asioita niin, että Heiskanen jättää meidät pian rauhaan. Sun ei tarvi enää pelätä. Hyvä. Mä en kestäis, jos sulle tapahtuisi jotain. No kyllä mä pidän itsestäni huolen. Ja susta. Mut se ei pystynyt meitä erottaa, eikä pysty Heiskanenkaan. Usko mua. Tilatkaa Lissalta ihan mitä haluatte. Talo tarjoaa. Ja vielä kerran, pahoittelut. Olisi vähän asiaa. Olen varovainen. Minkä takia? Onko Isabella... Tämä nyt ei liity Isabellaan millään tavalla. Vaan? Olen nyt vaan varovainen. Muistathan sä, että meillä on tulossa tänään iso ja tärkeä seurue Lieksasta. No, mitä se tarkoittaa käytännössä? Pitäisikö meitä jotain erikoisvalmisteluja? Ei sun tarvitse huolehtia mistään. Mä olen suunnitellut kaiken valmiiksi majoituksesta menyyseen. Ei olisi muuten uskoa, että miten paljon se lehtiarvostelu vaikuttaa. Puhutteko te nyt kenties siitä lehtiarvostelusta, jonka mä sain käännettyä positiiviseksi? Sulle mulla olikin asiaa. Sä haluat siis vihdoin kiittää mua Amadan pelastamisesta. No, sopihan se. Mä haluat, että sä luovutat huoneessa tämän päivän kuluessa. Sitä tarvitaan oikeita asiakkaita varten. Siis mitä? Niin ilmoita sitten, kun lähdet, niin Sampo pääsee siivoamaan. Sä kadut tätä vielä. Mä lähden nyt tukkuun hakemaan tarvikkeita niitä lieksalaisia varten. Mä palaan viimeistään muutaman tunnin päästä. Hei, osaatko yhtään sanoa, että mihin aikaan sun huoneet olisi tyhjä? Mä en lähde täältä yhtään mihinkään. Saat nähdä, että mua tarvitaan täällä vielä. Tiedät, että se on sulle ikävä luopua tosta autosta, mutta meidän on pakko saada rahat kasaan. Niin. Täytyy nyt vaan toivoa, että Kähkönen antaa ne kaikki rahat takaisin. Kähkönen? Ostatko sä ton auton Kähkösen? Tunneeko säkin sen vai? No joo, mä tiedän sen maineen. No mun mielestä ainakin vaikutti ihan hyvät tyypit. Kähkönen on tunnettu siitä, että se myymät autot on joko varastettuja, tai sitten on niin romuja, että ne lahoo heti käsiin. Ihan hyvin tää ainakin mun mielestä toiminut. Niin, ja ne Kähkösen autot aina toimii parasta kilsaa ja sitten leikkaa kiinni. No ei nyt kaikki voi mitään ihan romuja olla. Ei taas mä oon saanut just sen hyvän, mikä hajoaa. Joo, toivotaan. Jumalauta.